Pelkäät, että jatkossa sinut otettaisiin ISISin joukkoihin pakkokeinoin tai joutuisit ISISin uhriksi muulla tavalla. Kerroit, että ISIS pidätti sinut, koska kampauksesi oli heidän asettamien sääntöjen vastainen. Kerroit, että ISIS on kysellyt sinun olinpaikkaasi perheeltäsi lähtösi jälkeen. Maahanmuuttovirasto hyväksyy tosiseikkana, että mikäli palaisit ISISin hallinnoimalle alueelle, olisit tulevaisuudessa vaarassa joutua vakavien oikeusloukkauksien kohteeksi. Pelkosi on siten objektiivisesti perusteltua. Maahanmuuttovirasto katsoo, että sinulla on perustellusti aihetta pelätä joutuvasi kotikaupungissasi vainotuksi ulkomaalaislain tarkoitetulla tavalla. Maahanmuuttovirasto katsoo, että olet tästä syystä johtuen vaarassa joutua vainoksi katsottavien tekojen kohteeksi palatessasi kotikaupunkiisi. Oletettu poliittinen mielipide täyttää kohdallasi vainon syyn. Kerrot, että siialainen aseellinen ryhmittymä on pakottanut sinua tekemään yhteistyötä kanssaan. Kertomasi mukaan sinua on etsitty kotoasi lähtösi jälkeen. Vaimosi on tapettu ja äitisi pahoinpidelty. Pelkäät, että militiat tappavat sinut, jos palaat kotimaasi. Psykoterapeutin lausunnossa Suomessa sinulla todetaan traumaperäinen stressihäiriö ja muu ahdistuneisuushäiriö. Sinun todetaan saavan voimakkaita paniikkioireita puhuessa vaimostasi. Kaikki laissa säädetyt edellytykset turvapaikan antamiselle täyttyvät, joten maahanmuuttovirasto katsoo, että sinulla on perustellusti aihetta pelätä joutuvasi kotimaassasi vainotuksi ulkomaalaislain 87 pykälä 1. momentissa tarkoitetulla tavalla. Maahanmuuttovirasto katsoo, että sinulla on mahdollisuus turvallisesti ja laillisesti asettua asumaan Bagdadiin, etkä siellä ole vaarassa joutua vainon tai vakavan haitan kohteeksi. Ikäsi, sukupuolesi ja perhetaustasi huomioiden et ole edellä esitetyllä tavalla myöskään haavoittuvassa asemassa oleva henkilö.